tukka hyvin? Tukka on hyvin. Kaikki on hyvin. Kello ei näy. Kello on kello. Saanko susta puhua nimellä vai niin no nimellä tää tulee. Niinpä, joka tapauksessa. Kaisa vai Kaisa-Liisa? Kaisa-Liisa. Joo. Okei. No niin, tässä on taas nytten uusimman sielunkuvan paljastustilanne ja tää onkin mielenkiintoinen tapaus. Kaisa-Liisa on toimittaja ja mä oon Kaisa-Liisan tavannut 2 kertaa, tai ennen tätä nyt niin kuin maalauksen aloittamista vaan 1 kerran haastattelutilanteessa ja tästä sitten lähdettiinkin tätä prosessia kuljettaa eteenpäin ja ne ensimmäiset fiilikset tai niin kuin tunnelmat Kaisa-Liisan energioista oli hyvin, siihen oikeastaan alkoi sekoittua 2 sellaista niin kuin luonnonhenget, mikä on sulle hyvin, niin kuin, hyvin jo tuttu ja niin kuin vahvasti osa niin kuin elämää. Tällä hetkellä, että se ei ole mikään semmoinen niin kuin yllätys. Mutta sitten se energia, kun mä aloin sun energiaa, sielun energiaa ja koko sun kokonaisuuteen niin kuin virittäytyä enemmän, niin sieltä alkoi tulla aika vahva niin kuin, ensinnäkin punainen väri, oranssi, tuli. Ja semmoinen jännä niin kuin, semmoinen alustava teema oli sillä, että on jotain todella vahvaa ja jotain todella herkkää, pientä, hyvin semmoista niin kuin, ehkä niin kuin keijumaista. Jotenkin mulla oli pitkään sellainen, että ikään kuin keijun siivissä on hyvin kapeita, pieniä, niin kuin hentoja viivoja, että jotain sellaista siihen pitää saada ja sitten jotain hyvin niin kuin vahvaa. No sitten se maalaus alkoikin viedä sitten enempi niin kuin mukanaan ja osa siitä säilyi niin kuin tästä ensivaikutelmasta ja sitten se niin kuin usein käynyt maalaus alkaa viedä niin kuin mukanaan. Ja sitten mä olin välillä niin kuin, että että nyt tulee aika vahvaa ja mä en sua silleen niin kuin henkilönä, persoonana tunne sen enempää, sitten mä vähän kyselin sulta, että no oliko sä muuten temperamenttinen ja muuta ja sit se alkoi vahvistua, että okei, no joo, kyllä mä ihan niin kuin oikealla jäljellä ollut, koska tää on hyvä esimerkki siitä, miten meidän niin kuin persoonallisuus ja toki meillä on niin kuin työminat ja on erilaisia rooleja, miten me ollaan ihmisten kanssa tekemisissä ja siinä ei aina välity todellakaan niin kuin se sisin välttämättä. En sano, että sä olisit jotain niin kuin peitellyt, mutta niin kuin, meissä on niin monia kerroksia. Ja mulla etenkin nämä sielunkuvat on sellainen niin kuin, en mä sano, että mä en ole kauhean kiinnostunut, mutta mä en maalaa enkä näytä sitä niin kuin ehkä ensimmäistä eikä toistakaan tasoa, vaan niin kuin sieltä alkaa paljastua niin kuin se hengen potentiaali, mitä me niin kuin laajimmillaan ollaan. Ja siitä mä oon kiinnostunut niin kuin sen löytämisestä ja ilmentämisestä. Ja osa töistä, etenkin tämä voi olla yllättävän niin kuin vahvoja. Ja mitä mä oon itse niin kuin energiahoitotyössä asiakkaiden kanssa, mutta myöskin sitten omien kokemusten kautta saanut, niin se meidän olemus on järkyttävän paljon laajempi kuin mitä me edes uskalletaan niin kuin, aavistaakaan. Aivan. Ja mitä uskaltaa niin kuin edes ajatella itse. Kyllä. Tämä taulu on nyt hyvä esimerkki siitä, niin kuin, mikä on se, niin kuin se hengenmaailma, mikä on se potentiaali, se laajuus ja vahvuus ja valo ja voima, jota me ollaan niin kuin korkeammassa potenssissa. Ja varmasti siitä on vielä niin kuin isompia niin kuin sfäärejä tai taajuuksia, mutta nyt jännittää. No niin. Tällainen. Eli täällä on hyvin vahva
Joo, hyvin vahva oranssi. Hyvin vahva tulielementti. Ja sitten se mikä mulla oli ihan alkuun kanssa, että siihen alareunaan siihen tulee jotain niin kuin luonnon tai metsän tai tämmöisen maan niin kuin siluettia, tosi niin kuin tummaa. Ja tässä on niin kuin tää symboliikka. Tässä on aika monta niin kuin tasoa, enkä mä oon kaikesta edes itsekään ihan niin kuin perillä, mutta mä en lähtenyt nyt niitä tonttuja ja keijuja maalaamaan. Enempikin ne näkyy niin kuin täällä. Ne on siellä, kyllä. Ja yleensäkin mulla niin kuin tummat sävyt edustaa maata, fyysistä tasoa, materiaa, fyysisen tason maailmaa, kehoa, ihmisten maailmaa. Ja täällä on niin kuin se sun hengen taso, on se sitten sielu tai korkein minä, mutta kuitenkin niin kuin uskomattoman laaja ja vahva, niin kuin todella kirkas valo ja todella kirkas niin kuin tulielementti. Ja se, että tää kuvastaa sua niin kuin, onko se sitten, ootko sinä nyt valona täällä niin kuin ihmisten maailmassa, tai tää on ehkä enempikin se persoonallisuus, mitä sä ilmennät nyt niin kuin ihmiskehossa. Ja myöskin sitä sun niin kuin tehtävää tuoda tänne sitä kirkkautta, valoa ja myöskin laajentaa itseäsi niin kuin täällä niin kuin ihmisolemuksessa. Ja on täällä hyvin niin kuin hentona se tietyt niin kuin, hennot, pienimuotoiset, herkät niin kuin rakenteet. Mutta että tää oli niin vahva tää hengen taso ja sen niin kuin voima, että se vaan niin kuin vei niin kuin mukanaan. Ja mä en tiedä kuinka sä niin kuin itse koet tän. Mä oon mykistynyt lähinnä tällä hetkellä. Siis tää tulee kaikki niihin prosesseihin, mitä mä oon tässä nyt ehkä pari viikkoa käynyt tosi aktiivisesti läpi. Ja yrittänyt vahvistaa just sitä uskoa siihen omaan tehtävään ja siihen luottamusta. Joo. Ja tää iskee nyt niin kun tosi ytimeen. Sinänsä mikä tässä ei niin kun tullut sille yllätyksenä, että oho, tää ei ole yhtään sitä mitä mä odotin, vaan niin kun, että tää on... No hyvä, niin, toisaalta. Niin, toisaalta jännitti just sillä, että saa nähdä minkälainen se näkemys ja sitten se on silleen, että no tommonenhan se piti olla. Siis niinku, tavallaan vaikka tietenkään tilannut mitään tai pyytänyt mitään, mut niinku toi on se, mistä tunnistaa itseni niin ilmiselvästi, että se ei edes häkellytä sillä lailla. Joo, mä oon muutamille ihmisille näyttänyt tätä etukäteen ja kaikki on siis ollut erittäin niin kuin vaikuttuneita. Itse en koe, joku näki tässä niin kuin meteoriitin tai siis semmoisen niin kuin, totta kai niin kuin valtava niin kuin tulen potentiaali on, sen pystyy myös käyttämään niin kuin tuhoavasti. Nimenomaan, ja se tematiikka, minkä parissa oma mieli nyt askartanut kovasti, on niin kuin se oman sisäisen tulen hallinta. Joo. Ja siis semmoinen, että se ei roihuaisi niin täysillä, että se polttaa mut loppuun, vaan että mä osaisin niin kuin jotenkin pitää sen semmoisena lämmittävänä, kauniina, eheyttävänä juttuna. Niin kuin tässä tavallaan on just se, että siellä se roihuaja on isona, mutta mun ei tarvi olla siellä keskellä koko ajan. Joo. Vaan saan ottaa siihen etäisyyttä sillä lailla ja se kuitenkin pitää noilla rihmoilla kiinni. Joo. Joo. Täällä sitten, mä en tiedä miten hyvin se näkyy. Sitä niin kuin... Näkyy hyvin. Kameralla näkyy nämä kaksi. Joo. Kaikkien osalta mulle ei näytetä sitä niin kuin polkua, mistä me ollaan tultu tai mihin me ollaan menossa, mutta sunkaan osalta mä en jotenkin on hyvin vahva niin kuin tunne, että sä oot osa kuitenkin, tai niin kuin, totta kai kun me kaikki ollaan ihmisiä, me ollaan ihmisiä maan päällä, niin maaplaneetta on tällä hetkellä meidän koti. Ja se on niin kuin sellainen, mikä olisi lähes kaikkien mun mielestä hyvä niin kuin hyväksyä, koska osalla henkisistä ihmisistä
on vaikeuksia olla täällä tai on kaukukaipuuta kotiin jonnekin muualle. Ja se on toisaalta ymmärrettävää, mutta toisaalta niin kun me ollaan näissä kehoissa tällä hetkellä ja tämä elämä ja se nyt hetki on totta kai tärkein. Ja tässä on tämmönen uudenmallinen niin kun, miten nyt sanois, tietynlainen toteemi, spirituaalinen niin kuin henkinen niin kuin toteemipaalu tai kartta, mutta että tämä on maaplaneetan symboli astrologiassa. Eli vahvasti me ollaan niin kuin maan tasolla ja lähdetään täältä eteenpäin. Tämä on, sä oot härkä aurinkomerkiltäsi, härän symboli tässä. Tämä on elämänpuun symboliikkaa. Se ei mulle, valitettavasti se ei ole kauhean niin kuin tuttu, tietysti niin kuin juutalaisessa niin kuin symboliikassa ja kabbalasta se tulee niin kuin kaikkein niin kuin vahvimmin, mutta että elämänpuun niin kuin symboli on monissa niin kuin eri mytologioissa hyvin vahvasti, että se on toisaalta niin kuin, menisi hyvin myös sinne niin kuin luonnonhenkien tai niin kuin luonnonuskontojen maailmaan, missä on niin kuin nähty, että se maailmanpuu. Tai sitten kyllä ihan niin kuin New Age niin kuin tässä ajassa myöskin se. Mutta tässä mä koen, että se kuvastaa niin kuin sitä elämän prosessia, sitä muutosprosessia, jota sä tällä hetkellä käyt ja jota me totta kai aina käydään, niin kun ollaan inkarnaatiossa ihmiskehossa. Ja tää on sun nousumerkki, tää on leijona, eli tätä kohti olet menossa. Ja täällä on sitten symboloi, on se nyt sitten sydäntietoisuutta tai kristustietoisuutta, mutta kuitenkin niin kuin sitä korkeampaa tasoa, jossa meissä alkaa niin kuin tasapainottua sekä feminiininen ja maskuliininen energia. Et sellainen niin kuin onko nämä siis sellaisia tämän elämän haasteita kaikki? Vai mahdollisesti jatkumoa vielä tässä? Jatkumoa joo. Et sinänsä kyllä se niin kuin, varmaan se, niin kuin itsekin tuossa kuvasit se, että se yksi isompia haasteita on myös, niin kuin, mä en tiedä onko se sen temperamentin tai sen tulen niin kuin hallitseminen varsinaisesti, vaan se, että mihin se niin kuin kanavoituu. Siis se ei tarkoita, että tämä pitäisi jotenkin pienentää tai niin kuin häivyttää, vaan se, että kuinka meidän niin kuin henkiset kyvyt tai se meidän olemus ilmentää itseään niin kuin sitten persoonallisuuden kautta. Ja toki aina niin kuin, mitä meillä on persoonallisuuksessa säröjä tai miten se, minkälaisia suojia tai kuoria, niin ne aina niin kuin, totta kai niin kuin hankaloittaa tai vaikeuttaa sitä sen niin kuin meidän hengenvalon ja kirkkauden niin kuin ilmentymistä sitten niin kuin ihan arkipäivän elämässä. Tässä on uutta kans nämä kehykset, ikään kuin nämä reunukset, Joo. mistä ne tuli. No mun mielestä se ei vaan ollut valmis vielä. Ja Okay. mä haluan niin tää on nyt uusi niin kuin juttu ja mä oon ihan fiiliksissä Joo, ne on niistä. tosi kivat. Joo. Niihin meni kyllä ihan älyttömästi aikaa siis kyllä, mutta No niin, mä yksityiskohtia paljon. joo, mä tykkäsin siitä ja niin kuin mä oon jossain postauksessa Facebookissa mä suljin sut siitä ulkopuolelta, että et sä nähnyt, se oli yksityiskohta täältä. Tällä hetkellä mä oon niin tosi innoissani itse siitä, että koska mä oon aina ollut semmoinen niin piirtäjä, nyhrääjä ja niin semmoinen ekspressiivinen maalaaminen on ollut niin mulle ennen tosi niin vähän outoa tai silleen, että mä en osannut siihen, niin kuin, se ei ole tuntunut niin omalta, vaan mä olen niin nyhrääjä. Ja nyt jotenkin mä niin löysin se, että no mä saan yhdistää tässä niin molempia ja plus sitten vielä vähän nyt semmoista Art Nouveau. Joo, ja se on tosi kiva ihan näin niin kuin tosiaan ajattelin, kun se taulu tulee kuitenkin seinälle. Mäkin jo etukäteen mietin, että minkälaiset kehykset siihen mahdollisesti ja mistä hankkeessa. No, nyt ei tarvitse, kun sä otitte tilauksen vastaan tällä tavalla. Joo. Wow. Mut prosessina tää oli sulle ilmeisesti kans vähän yllättävä. niin kun... No nämä kaikki on aina erilaisia. Ja se on joskus on niin kuin tilanteita, etenkin jos on niin kuin ihminen, jota ei tunne, mikä nyt voisi olettaa, että on niin kuin, sanotaan niin kuin normaali sielunkuvaan vaikka tilaustilanne, jossa se on mun niin kuin ystäviä. Niin se on aina vähän semmoinen
niin kuin tuntemattomaan. Mm. Ja sitä niin kuin mulla elämä on niin kuin opettanut nyt hyvin niin kuin paljonkin ja etenkin just niin kuin henkisessä työskentelyssä, että aikaisemmin mä pidin henkisen kasvun kursseja, mä valmistelin kaiken niin kuin valmiiksi, kaikki oli paperilla ja sitten jossain vaiheessa se vaan jäi, että täytyy vaan uskaltaa niin kuin hypätä tuntemattomaan ja luottaa siihen, että mitä meissä alkaa niin kuin avautua. On ne sitten oikeita sanoja, on ne oikeita värejä, muotoja, luottaa siihen ohjaukseen ja myöskin se, että se intuitio ei todellakaan ole semmoinen niin kuin jylisevä Jumalan ääni, että ainakaan mulla, että teen näin, vaan että ne on vaikutelmia, ne on kuvia, ajatuksia, tunteita ja sitten myös niin kuin, luova prosessi, vaikka maalaaminen, niin on sitten myös, että antaa sen viedä eteenpäin, mutta sitten joku tietty niin kuin hallinta ja suunta on myös hyvä niin kuin olla. Just. Aika nopea sä olit. Eikö me viime viikolla tämä? Joo, ei kun... Oliko se toissa viikolla menee Joo. aika nopeasti? Kyllä tuo perus niin kuin taso, se tuli varmaan niin kuin viikossa, mutta sitten näitä kehyksiä mä tässä on Nyhrännyt. Pitempään. No se oli se arvosta kyllä. Joo. Mä en tiedä, kuin hyvin on kameralla näkee, mutta ainakin itse tässä valossa näkyy siis niin kuin paljon enemmän niitä sävyjä, mitä silmäyksellä. Varsinkin toi alareuna, jos ensin katsoo, että se on mustaa. Tosi paljon nousee vihreitä semmoisia. Joo, se ei ole ihan niin kuin umpimusta. Että mä kuvaan tästä vielä sitten niin kuin tarkempia kuvia sitten myöhemmin. Mutta tää on sun. Kiitos. Sinä. Ja se lähtee sun mukana messuille nyt sitten. No mieluusti ottaisin sen kyllä esille. Joo. Saa ihastella sitten muutkin lähempää vielä. Niin. Joo, kyllä. Okei. Mä suljen kameran. Suljetaan kamera. Yes. Vau. Wow.